Metallika kävi Suomessa ja keikalla kuultiin Hassisen koneen rappiolla. Miten sä sait kuulla tästä? No alko tulla some, tai tekstiviestejä ja WhatsApp-viestejä tota, sieltä Hartwall kun siellä oli tuttuja ihmisiä aika paljon katsomassa sitä keikkaa. Niin, että, nyt täällä on tämmöinen meininki, että mitä helvettiä. Miltä se tuntuu? No olihan se helvetin hauskaa. Mä olin ihan että <laughs> mitä? Tämä on täysin absurdia. Että... <laughs> Mistä kuka on keksinyt, kuka on syöttänyt bändille tämmöisen idean, että valitsivat tämän kappaleen juuri. Että aika tosi, hauska juttu. tosi kuinka, hauska juttu. Kuinka paljon sua harmitti, että sä et ollut paikan päällä sitä todistamassa? No en mä sitä nyt ehtinyt harmitella siinä. Et siitä tuli niin paljon, siitä joka puolelta rupesi tulee viestejä aivan niin kuin satamalla siitä. Että. Niin mietit, että mistähän tämmöinen ajatus heille on tullut. Mutta Helsingin sanamattias kertoo, että metallika on dikkaillut muun muassa sieluveljiä joskus aikana. Oliko niin, että te olitte samalla levyyhtiöllä ja jossain vaiheessa oli jotain yhteisiä kiertuesuunnitelmiakin. No joo, mä en itse asiassa itse muistanut näistä kiertuesuunnitelmista. Tota, Helsingin Sanomien toimittaja oli ottanut enemmän selvää mm. ja ottanut silloisesta levyyhtiöstä myös selvää, että tämä oli pitänyt kuulemma paikkansa tämmöinen. Silloin mä muistan sen, että silloin haettiin, kun meillä oli niin kuin vahva kansainvälisen uran yritys silloin sielunveljille ja me oltiin siellä Music for Nations-levyyhtiöllä, missä Metallicaakin oli ja siinä oli kaikenlaista säpinää silloin niin kuin siellä Englannin päässä ja Lontoossa oltiin paljon ja tehtiin taivaskanava-haastatteluja mm. ja videot pyöri siellä ja kaikkea pientä, pientä semmoista yritystä oli siihen suuntaan, niin tota, silloin sit yritettiin järjestää jotain lämpärirundeja ja, yeah. ja, ja, tota, ja järjestettiinkin sitten Min, mutta varmaan ehkä Metallica oli kenties sitten yksi semmoinen jo, kandidaatti, mutta kun niistä joutui maksaa aika paljon silloin, niin, niin tota, meillä ei ehkä ollut varaa niiden rundiin sitten loppujen lopuksi. Ismo alla, kun sä kerroit, oliko se nyt sen Helsingin Sanomien haastattelun yhteydessä, että nyt on Hassisen kone vuorostaan Gives Back, eli se tuonne viisi tallenteen, siitä on tuolla YouTubessa tästä Metallikan rappiolla vedosta on tallenne, niin ne vähät eurot, mitä sieltä tulee, niin ne menee vissiin hyvän tekeväisyyteen. No näin tuli luvattu ja näin tehdään kyllä, mutta tota, tietenkin Uh, todennäköistä on, että mitään valtavia summia sieltä ei tule, koska tämä YouTube ei artisteille juurikaan tilitä rahaa. Nyt puhutaan korkeintaan muutamista satasista. No vaikea sanoa, että... niin. mutta joo, jos jotain tulee, niin kertoo panna. No ootko miettinyt jo sitä, että tullaanko sun keikoilla esimerkiksi kesällä kuulemaan joku metallikan biisi? No yhtyä jäsenet <laughs> tätä rupesivat ehdottelemaan, mutta se jää nähtäväksi. Joku Enter Sandman siinä Sun tulkinnalla voisi olla aika mielenkiintoinen. Santeri Entman. Niin <laughs> kyllä.